Jos sen löytyy luurikorva. Kokeillaan uudestaan. Koitetaan soittaa Ikollisten käsi- ja taideteollisen rehtorille. Katsotaanpas. Kokeillaan uudestaan. Joni Liukkoselle yritetään nyt laittaa puhelua. Mitenköhän nyt käy vastaus? Ei siellä ei taida vastata. Pitäisiköhän meidän kokeilla nyt sinne Simo Piilammelle sitten uudestaan meille opinto-ohjaajalle. Puhelu ohjautui Jaha, DNA-vastaajalle. joo. No niin, vastaaja oli siellä. Otetaanpas uudestaan se opinto-ohjaaja, että vastaakohan se mulle. Mistäpäs me löydetään sen numero? Hetkoo. Täältä henkilöstö. Oppilashuollosta varmaan löytyy sitten Simppa. Siitä heti ensimmäisenä. Näppäillään numero. 044 045 2011. Soitamme. Mitähän siellä tapahtuu? Simo, No, Mikko Pekkola, hei. morjesta. No, mä ihan soittelin siitä huonekalurestauroinnin paikkatilanteesta. Mikä se mahtaa tällä hetkellä olla? No, tällä hetkellä tilanne on se, että huonekalurestaurantista on vastattu, että se on siellä täynnä ja sinne ei ole mahdollista. Ai, onko sinne tullut sitten ne 2 opiskelijaa, kun siellä oli 2 vapaata paikkaa? Kyllä. Just. Mua jäi vähän ihmetyttää kuitenkin tää käytäntö, että kun mä silloin tiistaina kävin Markku Virtasen haastattelussa ja hän katsoi mun todistukset ja käytiin mun tilanne läpi, tää viimevuotinen, ja hän sanoi minulle, että asia selvä, että huomenna kouluun ja aloitat opiskelua. Niin. Se ei tiennyt varmaan kokonaisuutta. Siitä on varmaan kysymys. Koska se ei mennyt niin kuin siinä järjestyksessä, kun täällä niin kuin toimitaan. Miten siellä sitten yleensä toimitaan? No, se niin kuin me silloin sulle sen selittin. Miten? No, voitko sä kerrata? Mä en muista oikein. Mitenkä? Voitko sä kerrata? Se tuli... No, se, kun oppilaitokseen tullaan sisään ja pääsykoirien kautta tullaan sisään ja silloin määrättyjä opiskelijoita otetaan, silloin siellä on niin peruskoulupoiset ja ylioppilaat kiintiöt ja sitä kautta se opiskelijavalinta tehdään. Ja sitten jos jotain muuta tapahtuu, niin sitten se kumminkin tullaan täältä niin kuin normaalisti virkateitse. No kuinka sitten, kun mulle ihan aikaisemmin mun ryhmäohjaaja neuvoi ja toimistolta neuvottiin, että otat suoraan yhteyttä opettajaa, että siellä on 2 vapaata paikkaa ja opettaja haastattelee, ja näinhän sitten kävi, että Markku Virtanen haastatteli mut ja lupasi se opiskelupaikan, niin kuinka opettaja voi sitten olla näin pihalla? Tai opettajat? Enpä tiedä, joo. Et tiedä. Sinä ohjaat vaan oppilaita, et opettajia. No niin, näin se vähän menee. Onko siellä useinkin tämmöisiä tietokatkoksia sitten, että luvataan ensin paikka ja sitten seuraavana päivänä ilmoitetaan, kun tullaan sovitusti kouluun, että ei sulla olekaan opiskelupaikka? No kyllä, mä en osaa niin tuohon vastata tuohon kysymykseen, että mitä sillä nyt tarkoitetaankin. No kyllähän sun nyt vähän pitäisi tietää, että mitä siellä tapahtuu, kun sun sanoit, että siellä on selvät käytännöt, mutta sitten miten tämmöistä häröilyä pääsee tapahtumaan, että ensin luvataan opiskelupaikka ja sitten ei olekaan. No mä en tiedä, että onko hän niin edes luvannut sitä, että mä luulen, että se on siinä vähän käsitetty väärin. Ei, kyllä se oli hyvin suorasanaisesti luvattu, mutta no jos siirrytään sitten siihen, että entäs jos mä nyt sitten jatkaisin siellä ohjaustoiminnan puolella.
kun mulla jäi siellä opinnot kesken, niin jos mä jatkaisin sitä linjaa. No sitten täytyy nyt sitten ohjaustoiminnassa sopia siitä. No, kun sä nyt sanoit, että ei voi sopia opettajien kanssa, vaan pitää sopia tälleen virkateitse. Ymmärtääkseni, ethän sä eronnut koulusta, vai ootko? Joo, en suostunut eroamaan silloin, en. No niin, no silloinhan se on niin kuin, siinä varmaan lukee siinä sun, mikäli sä oot niin kuin sen asian tehnyt virallisesti, niin siinä lukee, että opiskelija ottaa yhteyttä ryhmän ohjaajaan ja ammattialalle ja mitenkä sitten suunnitellaan, mitenkä opintoja voidaan jatkaa. Jaha, no minä varmaan sitten Terhille laittelen sähköpostia. Näin. Mitä sä sanoit silloin niin jännästi, että tää ei ole mikään terapialaitos? Minä? Niin. Hetkinen nyt, mistä asiasta yhteydessä tämä niin otettu? Silloin kun keskusteltiin siellä, kun sä pyysit mut juttelemaan. No, Sä kyselit sitä mun terveydentilaa. Missä yhteydessä sitten, mihinkä tää liittyy? No kun sä kyselit mun terveydentilaa, kun mä kerroin sullekin, että mulla jäi sairastamisen takia ne opinnot kesken, niin... Niin ilmeisesti on ollut niin, että tuossa tilanteessa voisin kuvitella, että jos olet keskeyttänyt opinnossa sen takia, että et ole kykenevä opintoja niin kuin suorittamaan, eli terveydentila on sellainen, niin siinä toki varmasti, jos olet keskeyttänyt sen takia, niin varmasti on kysynyt, että oletko nyt opiskelukuntoinen. Joo, niin siihen mä vastasin, että joo, kyllä olisin, että niin. Olisin halukas jatkamaan. Sitä se sitten tarkoittaa, että on opiskelukuntoinen. Niin. Niin kuin sä vaan sanoit silloin, että ei ole mikään terapialaitos. No mä en tiedä mihinkä yhteyteen tuollainen sana nyt sitten kuuluu, mutta siis opiskelukuntoisuushan tarkoittaa sitä, että pystyy ne määrätyt opiskelut, jotka niin kuin kuuluu tuolle ammattialalle, missä aikoo opiskella, niin ettei siinä mikään terveydelliset eikä muut syyt ei voi niin kuin estää sitä. Niin, no onko se sitten hirveän tavaton tämmöinen tilanne, että joku keskeyttää opinnot hetkeksi aikaa terveydellistä syystä? Kyllä mä uskoisin, että tämmöistä tapahtuu. Ei missään tapauksessa. Joo. No, eipä tässä muuta. Mä oon sitten vielä muihin yhteydessä. Joo. Kiitos. Moi.